Tervetuloa jälleen tähän Terve usko-opetussarjaan. Tällä kertaa me puhumme aidosta kristittyjen yhteydestä. Tänä aikana meillä on paljon puhetta uskovien yhteydestä, mutta tässä meidän on jälleen mentävä raamattuun ja Jumalan sanaan, raamattuun ja, ja Kristuksen, Jeesuksen omaan opetukseen. Jeesus opetti tästä uskovien ja kristittyjen yhteydestä näin. Kun minä olen heissä ja sinä olet minussa, hän puhuu isälle tässä, he ovat täydellisesti yhtä. Ja silloin maailma ymmärtää, että sinä olet lähettänyt minut ja että olet rakastanut heitä niin kuin olet rakastanut minua. Olet rakastanut minua jo ennen maailman luomista. Minä olen opettanut heidät tuntemaan sinun nimesi ja opetan yhä, jotta heissä pysyisi sama rakkaus, jota sinä olet minulle osoittanut, ja jotta minä näin pysyisin heissä. Jeesus siis sanoo tässä, että jos kristityt ovat yhtä, niin maailma ymmärtää, että isä on lähettänyt hänet Jeesuksen maailmaan. Se on siis hyvin tärkeä asia tämä kristittyjen yhteys, josta Jeesus puhuu. Ää, nyt se Jeesuksen opettama uskovien yhteys, se kristittyjen yhteys, josta Jumala sanassa raamatussa puhutaan, se on sellainen, että tähän Jeesuksen rukoukseen ei saada vastausta esimerkiksi julistautumalla yhdeksi. Että me puhutaan kauheasti, että me ollaan yhtä, me ollaan yhtä. Se ei vielä tee meistä yhtä että sanotaan, että pitäisi kaataa kaikki raja ja olla vaan kristityt yhtä. Se ei vielä tee meistä yhtä. Se ei myöskään onnistu demonstroimalla, jotenkin näyttämällä tätä yhteyttä, että vaikka on hyvä, että me puhumme yhteydestä, vaikka on hyvä, että näytämme olevamme yhtä jossain tapahtumissa ja, ja, ja tempauksissa, mutta se ei vielä tee meistä yhtä. Me emme saada, saa vastausta Jeesuksen rukoukseen näillä teoilla. Ei myöskään toimimalla yhdessä. Voi olla hyvä, että kristityt toimivat joissakin asioissa yhdessä. Se on ihan viisasta. Mutta se ei onnistu vielä toimimalla pelkästään yhdessä, että me saisimme tämän kristittyön yhteyden. Eikä se onnistu pakottamalla, jotenkin vaatimalla. No, miten me saamme sitten. Tämän uskovien yhteyden, kun se ei tule julistautumalla yhdeksi, se ei tule näyttää, näyttele, näyttämällä yhteyttä, se ei tule toimimalla, pakottamalla tai sillä pelkästään, että me viihdytään niin hyvin yhdessä. Se ei tule tämmöisillä tunteilla ja, ja tun, tunnelmoinnilla. Miten se tulee? No nyt kun Jeesus tässä puhuu uskovien yhteydestä, niin on todella hämmästyttävä ja hieno asia, että hän puhuu paljon enemmän Jumalan rakkaudesta häneen, Jumalan rakkaudesta Jeesukseen ja Jumalan rakkaudesta Jumalan omiin kuin meidän keskinäisestä rakkaudestamme. Siis Jeesushan sanoi, että Jumala on rakastanut heitä ja olet rakastanut minua, Jeesus sanoi isälleen, ja olet rakastanut minua ennen maailman luomista. On siis olemassa tällainen valtava Jumalan, isän ja pojan välinen iankaikkinen rakkaus, jossa myös pyhä henki oli mukana. Tämä kolmiyhteisen Jumalan iankaikkinen rakkaus. Ja nyt Jeesus tulee tämän rakkauden näyttämään. Ja tässä rakkaudessa me olemme yhtä. Emme jossain keskinäisessä, pakotetussa tai, tai, tai vain osoitetussa tai tunne tunne tunteittemme mukaisessa yhteydessä vaan me olemme yhtä siinä rakkaudessa jonka Jumala osoitti Jeesukselle siinä rakkaudessa millä Jumala oli rakastanut Jeesusta jo ennen maailman perustamista ja siinä rakkaudessa jonka tähden Jumala lähetti oman poikansa maailmaan Siinä rakkaudessa, jota Jeesus osoitti, kun hän meni ristille meidän edestämme. Voiko kellään olla suurempaa rakkautta kuin että on valmis kuolemaan toisen edestä? Ja Jeesus kuoli ei vain niin kuin ystäviensä puolesta, vaan hän kuoli vihollistensa. Hän kuoli syntisten puolesta, jotka elivät kapinassa ja pakenivat häntä ja vastustivat häntä. Jeesus kuoli koko maailman syntien puolesta. Ja tämä on ihmeellinen totuus. Ja tässä totuudessa, tässä rakkaudessa, minkä Jumala osoitti Jeesuksessa, jos me pysymme tässä rakkaudessa, jos tämä rakkaus pysyy meissä, silloin me olemme yhtä Jeesuksen tarkoittamassa merkityksessä. Siis se yhteys, joka meillä on Jumalassa, se ei toteudu millään muulla tavoin kuin että me olemme yhtä siinä rakkaudessa, jolla isä rakasti poikaa ja jolla isä rakasti meitä, jolla poika rakasti meitä, kun hän kuoli ristillä meidän puolestamme. Tässä Jeesuksen osoittamassa rakkaudessa meitä kohtaan. Tässä rakkaudessa on kaikkien uskovien todellinen hengellinen yhteys. Ja tämä hengellinen yhteys se on olemassa myös ja ennen kaikkea Jumalan sanan pohjalta. Jumalan ilmoitus on kaiken keskipisteessä. Jumalan ilmoitus Jumalan sanassa. Jeesushan opettaa, että kun sana otetaan vastaan. Jeesus rukoilee niiden puolesta, jotka ottivat hänen sanansa vastaan. Jeesus nimenomaan sanoo tässä rukouksessa että minä rukoilen niiden puolesta, jotka ottavat sen sanan vastaan ja niiden puolesta, jotka apostolisen sanan ottavat vastaan. Jeesus sanoi, että hän on antanut sanansa omille opetuslapsilleen, jotka olivat näitä apostoleita. Ja sitten hän sanoi, että ne, jotka hän rukoilee myös niiden puolesta, jotka ottaa näiden apostolien sanan vastaan. Ne apostolien sanahan on se, mikä meillä on uudessa testamentissa. Ennen kaikkea apostolisessa opetuksessa, uuden testamentin kirjeissä, roomalaiskirja, korittolaiskirja, galattalaiskirja, efesolaiskirja, filippiläiskirja ja niin edelleen. Kaikki ne uuden testamentin kirjeet, jotka tulee evankeliumien jälkeen, niiden opetuksessa, on Jeesuksen sana. Ja näissä opetuksissa me olemme yhtä. Kun me otamme vastaan tämän opetuksen, me olemme yhtä. Jeesus siis rukoilee omien opetuslastensa puolesta, että he olisivat yhtä siinä sanassa, minkä Jeesus on heille opettanut. Ja sitten Jeesus rukoilee myös meidän puolestamme, että me uskoisimme sen sanan, mikä on uudessa testamentissa annettu meille sen apostolisen sanan. Ja tässä sanassa me olemme yhtä. Me olemme siis yhtä siinä rakkaudessa, jonka Jeesus osoitti meille Golgata ristillä. Ja me olemme yhtä siinä sanassa, jonka Jeesus ja apostolit puhuvat meille uudessa testamentissa. Ja tämä tarkoittaa nyt sitä, että on olemassa tämmöinen aito, todellinen uskovien yhteys, joka on siinä, että me pysymme Jumalan sanassa ja pysymme Jeesuksen rakkaudessa, joka on Golgata ristillä näkynyt. Mutta on olemassa myös semmoinen väärä yhteys. Siitä puhutaan esimerkiksi jo vanhassa testamentissa ja sitten ilmestyskirjassa. Vanhassa testamentissa jo kerrottiin, että koko maailma käytti samoja sanoja ja puhui yhtä kieltä. Ja kerrotaan ennen Babelin tornin rakentamista, että ihmiset sanovat, rakentakaa me itsellemme kaupunki ja torni, joka ulottuu taivaaseen asti. Sillä tavoin saamme mainetta, emmekä myöskään hajaannu yli koko maan. Ja Herra tuli katsomaan kaupunkia ja tornia, joita ihmiset rakentavat ja sanoivat, siinä ja Jumala sanoi, siinä he nyt ovat, yksi kansa on yksi ja sama kieli. Tämä, mitä he ovat saaneet aikana on vasta alkoa, nyt he pystyvät tekemään mitä tahansa menkäämme sekoittamaan heidän kielensä niin, etteivät he ymmärrä toistensa puhetta. Ja niin Herra hajotti heidät sieltä kaikkialle maailmaan ja he lakkasivat rakentamasta kaupunkia. Kaupunki sai nimen Babylon, sillä siellä Herra sekoitti ihmisen kielen ja sieltä hän hajotti heidät kaikkeen maailmaan. On olemassa tämmöinen antikristillinen, tämmöinen uskonnot sekoittava maailman yhteys, ja se ei ole se yhteys, josta Jeesus puhuu. On olemassa tämmöinen väärä, tämmöinen epäaito yhteys, joka ei perustu Jeesukseen, hänen persoonansa, hänen ristin kuolemaansa, hänen rakkauteensa, eikä se perustu Jumalan sanaan, vaan se rikkoo Jumalan sanaa vastaan, se poikkeaa Jumalan sanasta. Ja silloin vaikka kuinka paljon puhuttaisiin uskovien yhteydestä ja vaikka kuinka vaadittaisiin, että meidän kristittyen tulee kaikkien olla yhtä. Mutta kun se yhteys perustuu valheeseen eikä totuuteen, kun se perustuu Jumalan sanan vastaisiin opetuksiin ja Jumalan sanasta luopumiseen, niin se ei ole aitoa uskovien Yhteyttä, vaan se on epäaitoa, tämmöistä uskonnot sekoittavaa yhteyttä. Jeesus itse sanoo, että hän ei rukoile tämän maailman kaikkien ihmisten puolesta. Hän ei rukoile, että tämmöinen väärä yhteys toteutuisi, vaan hän rukoilee niiden puolesta, jotka ottaneet vastaan hänen sanansa, että he pysyisivät siinä ja että Jumalan rakkaus pysyisi heissä on siis olemassa niinku kahdenlaista yhteyttä. On olemassa tämmöinen epäaito, valheeseen perustuva Jumalan sanan ja Jeesuksen Kristuksen ristin rakkauden kieltävä yhteys. Ja sitä me, siitä meidän kannattaa pysyä erossa. Ja on olemassa totuuteen perustuva yhteys, joka perustuu Jumalan sanaan ja Kristuksen ristin kuolemaan ja Yhteyteen Hänessä ja Hänen Sanassaan. Ja sitä yhteyttä kohti meidän tulee koko ajan kulkea. Me olemme yhtä. Se on Jumalan teko, kun me uskomme Jeesukseen. Se on Jumalan teko. Ja kun toinen uskoo Jeesukseen, sekin on Jumalan teko. Ja nämä kaksi Jeesukseen uskovat, kun alistuu Hänen Sanansa alle. Ne ovat todella yhtä siinä merkityksessä, kun Jeesus tästä asiasta puhu. Nyt tämä väärä yhteys, siitä puhutaan koko raamatussa ja ilmestyskirjassa sanotaan, että tämä väärä yhteys on tämmöinen pedon valtakunta, jossa se peto avasi suunsa, alkoi herjata Jumalaa. Se herjasi hänen nimeään, hänen asunsiansa, ja niitä, jotka taivaassa asuvat ja sillä annettiin lupa käydä taistelun pyhiä vastaan ja voittaa heidät. Ja niin sen valtaan annettiin kaikki heimot, kansat, kielet ja maat. Ja kaikki maan asukkaat kumarsivat sitä. Kaikki ne nimi ei maailman luomista asti ollut kirjoitettu teurastetun Karitsan elämänkirjaan. On siis tällainen väärä yhteys, joka sekoittaa maailman uskonnot keskenään ja sanoo, että ei uskonnoilla ole väliä ja joka tekee Jeesuksesta vain yhden tämmöisen tien, vain yhden totuuden, vain yhden tavan elää. Kun Jeesus itse sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä, ei kukaan tule isän tykö muuta kuin minun kauttani. Mutta tämä väärä yhteys, se kieltää tämän Jeesuksen ainutlaatuisuuden. Ja tämän, että vain Jeesuksen kautta tullaan Jumalan yhteyteen. Ja se rakentaa tällaista yhteyttä, joka perustuu meidän omaan hyvyyteen ja valheeseen ja eksymykseen ja harhaan, jossa poiketaan Jumalan sanasta. Ja mitä ihmeellisintä, tämä väärä yhteys, siinä käydään itse asiassa vastustamaan niitä, jotka pitäytyvät Jumalan sanaan. Ja Kristuksen ristin työn. Ja ruvetaan käymään, niin kuin tässä tekstissä sanottiin, että hänen annettiin lupa käydä taisteluun pyhiä vastaan. Että tämä väärä yhteys, se sulkee ulkopuolelle ne, jotka pitäytyvät Jumalan sanaan. Mutta taas ne, jotka pitäytyy Jumalan sanaan, niillä on keskenään Jeesuksen rakkauden aito, todellinen, yhteys. Jeesus sanoi, maailman puolesta minä en rukoile. Miksi? Koska minä olen ilmoittanut, äh, koska, maailma ei, ei, ota vastaan Jumalan sanaa. Mutta Jeesus sanoi, minä olen ilmoittanut heille sanasi ja ovat saneet osakseen maailman vihan, koska eivät kuulu maailmaan niin kuin ne minäkään kuulu. Tässä Jeesus puhuu sille joukolle, joka on ottanut vastaan Jumalan sanan. Ja hän sanoi, että tämä joukko joutuu kokemaan tämän väärän yhteyteen sitoutuneiden vihan jopa itseään kohtaan, koska he pitäytyvät Jumalan sanaan ja Jeesuksen. Niin nämä Karitsan seuraajat, Jumalan Karitsa, joka kuoli listillä meidän puolesta, jotka seuraa häntä ja sitoutuu hänen sanansa raamattuun Jeesuksen ja apostolien opetukseen, niin he joutuu tämän antikristillisen yhteyden hampaisiin lopun aikana. Ja se johtuu siitä, että tämä lopunajallinen uskosta luopunut yhteys, joka voi olla joskus niin kuin uskonnollista, se voi olla jopa tämmöistä niin kuin kristillisen nimen alla kulkevaa, niin kuitenkin tällä yhteydellä ei ole tot, Jumalan sanan totuutta eikä Kristuksen ristin rakkautta. He, näillä, joilla on Jumalan sana, niin heillä on toinen Herra, heillä on karitsa, jota he palvovat. Jeesus, joka kuoli heidän puolestaan ristillä, nousi ylös kuolleista. Ja heillä on toinen johtaja, je, tämä sama Jeesus, joka sanansa kautta – jonka hän on puhunut suoraan evankeliumeissa ja suoraan apostolien kautta apostolissa kirjassa. Siis uuden testamentin sanan kautta johtaa heitä ja he kulkevat tämän sanan mukaan ja sitoutuvat siihen. He eivät ole maailmasta, sanoi Jeesus. Ja Jumalan sana, joka on totuus, niin se erottaa heidät tästä maailmasta, joka sitoutuu tähän väärään yhteyteen, jossa ei ole Jumalan sanan totuutta eikä Jeesuksen rakkautta. Ja nyt Jeesus sanoo näin, että minä, hän rukoilee siis näiden puolesta, kun ottaneet vastaan hänen sanansa ja todella uskovat häneen. Ja sitten hän sanoo, että minä en rukoile vain heidän puolestaan, siis näiden hänen omien opetuslastensa apostolien puolesta, vaan myös niiden puolesta, jotka heidän todistuksensa tähden uskovat minuun. Mikä on tämä heidän todistuksensa? Se on se apostolien sana, joka on Uudessa Testamentissa. Siis Jeesus rukoilee kaikkien niiden puolesta, jotka sitoutuvat hänen sanaansa ja häneen. Ja tämä on valtava lohdutus sinulle, kun sinä sitoudut. Jeesukseen ja sitoudut Jumalan sanaan, niin Jeesus rukoilee sinun puolestasi. Ja sinulla on todellinen yhteys Jeesukseen ja, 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 ja Jumalaan. Ää, mikä sitten rikkoo tätä yhteyttä? No, Paavali kirjoittaa näin, kehoitan teitä veljet varomaan niitä, jotka saavat aikaan eripuraisuutta. Ja houkuttelevat teitä luopumaan niistä opetuksista, jotka olette saaneet. Pysykää heistä erossa. Sellaiset eivät palvele meidän Herramme Jeesuksen, Jeesusta Kristusta, vaan omaa vatsansa. Ja kaunilla ja vakuuttavilla puheillaan he pettävät vilpittömien sydämet. Siis on tämmöinen petollinen puhe, joka pettää myös vilpittömien sydämiä, jossa houkutellaan. Luopumaan Jumalan sanan opetuksista. Ja silti puhutaan ikään kuin meillä olisi niin kuin kristillinen yhteys, vaikka luovuttu Jumalan sanan totuudessa, ei enää seurata kaikkea sitä, mitä raamattu opettaa, niin silti sanotaan, että meillä on yhteys. Niin tämä on väärää yhteyttä. Ja todellinen yhteys ei koskaan kiellä Jumalan sanaa, vaan yhdessä lukee sitä, yhdessä uskoo siihen, yhdessä sitoutuu siihen, yhdessä seuraa sitä. Tästä syntyy todellinen aito kristityön yht, kristittyjen yhteys sanan perusteella. Uusi testamentti sanoo myös toisessa testaronikassa kirjassa, että Herran Jeesuksen nimessä me käskemme teitä veljet pysymään erossa jokaisesta veljestä, joka elää kurittomasti eikä seuraa antamiamme opetuksia. Jos joku ei seuraa, sanoo, että hän on kristitty, mutta ei seuraa Uuden testamentin opetuksia, kieltää ne ää, ja, eikä seuraa niitä, niin hän ei ole oikealla tiellä. Ja Uusi testamentti kehottaa meitä varomaan tällaista yhteyttä. Ja sanoo näinkin toinen Johanneksen kirja 10, että jos joku tulee teidän luoksenne eikä opeta tällä tavoin, älkää ottakaa häntä kotiin, älkää edes tervehtikää häntä, se joka lausuu hänet tervetulleeksi, osallistuu hänen pahoihin tekoihinsa. Nyt tämä kohta ei tarkoita sitä, että meidän tulisi olla aina ystävällisiä ihmisiä kohtaan ja kohteliaita. Ja kunnioittaa kaikkia ihmisiä. Ei se tarkoita sitä, että me ylipäätänsä tervehditään niitä ihmisiä, jotka eivät usko ja jotka kieltävät Jumalan sanan totuuden, tai niitä muita kristittyjä, jotka ä, ovat houkuttelevat luopumaan Jumalan sanasta. Se ei tarkoita, että me emme ole ystävällisiä kohtelut, koska raamattu opettaa, että meidän tulee kunnioittaa kaikkia ihmisiä, joilla on aina ystävällisiä ja rakkaudellisia vaan se tarkoittaa sitä, kun siellä alku seurakunnassa oli kaikki kokoukset kodeissa, koska ei ollut mitään kirkkorakennuksia eikä tällaisia vielä. Niitä alettiin sitten pikkuhiljaa, kun tuli enemmän kristittyjä, niin rakentamaan. Mutta se tarkoittaa siis tätä, kun sanotaan, että älkää lausuko häntä tervetulleeksi, että me emme sano, että juu, tule vaan tänne opettamaan sitä harhaa meille. Että, että juu, että olet tervetullut, että tässä on tämmöinen opettaja, että hän tosin kieltää tämän ja tämän raamatussa, mutta hän on tervetullut. Niin tästä tämä Johannes varoittaa tässä tekstissään, kun hän sanoo, että jos joku tulee teidän luoksenne eikä opeta tällä tavoin, niin häntä ei pidä ää, lausua tervetulleeksi, niin ei pidä näitä vääriä opetuksia levittää, eikä pidä omalla toiminnallaan edistää sitä, että harha leviää, vaan pitää edistää sitä, että Jumalan sanan mukainen, totuudenmukainen opetus Jeesuksesta leviää. Ja tässä meillä on kaikilla kasvamista. Jeesus siis rukoilee meidän yhteytemme puolesta. Ja hän Rukoilee, että me olisimme yhtä Hänen sanassaan ja Hänen rakkaudessaan, joka on Jumalan rakkautta meihin. Ja me saamme rukoilla, että Jumala pidä minut sanassasi, että minä, ol, että minä olisi aito yhteys kaikki, jotka pysyy Jumalan sanassa. Ja pidä minut tässä Jeesuksen rakkaudessa, jossa me todella olemme yhtä. Ja varjele, että Kuulun niihin, jotka saa aikaan eripuraisuutta ja houkuttelee luopumaan Jumalan sanan opetuksessa. Me voimme olla yhtä Jeesuksessa ja apostolisessa sanassa niin, että maailma todella ymmärtää, kuka se todellinen raamatun Jeesus on. Ja kuinka paljon Jumala on tätä Jeesusta ja hänessä ja hänen kauttaan meitä rakastanut. Kun me todella olemme tällä aidolla tavalla yhtä Jeesuksessa, Jumalan sanassa, raamatun opetuksissa, silloin maailma ymmärtää, kuka Jeesus on. Ja silloin se voi uskoa häneen. Ja silloin toteutuu se Jeesuksen rukous, että he yhtä olisivat.